Moikka ja tervetuloa ihmisen uuteen videoon. Tänään mä esittelen viikon ruokaostokset ja tänään käytiin Lidlissä. Aloitetaan tärkeimmästä eli vessapaperi. Ja sitten ensimmäinen kassi. Mulla on 4 kassia. Tortillasipsejä. Näistä tehdään se takosalaatti. Takosalaattiin erilaisia salaatteja. Lehtisalaattia, jääsalaattia. Ja sitten marsuille lehtikaalia. Ja sitten nämä on sitten ihan randomisti täällä. Et mä en tiedä mitä tulee milloinkin. Täällä on uusia perunoita. Tommosen 0,5 kiloa. Ja näistä nämä menee suoraan karrikanaan. Matkajuomaksi ostin kokiksen. Sitten on jätesäkkei. Mä ajattelin rupea taas vähän järjestää meidän kaappeen, niin mä luulen, että jätesäkeelle on käyttöä. Sitten on kookoskermaa, kaurajuomaa, himalajasuolaa, sitten on pari tölkkiä tomaattimurskaan, lisää kookoskermaa. Sitten on näitä välipala smoothie lapsille. Ja heräteostoksena mulla oli apurina Tomas tänään mukana, niin hän valitsi itselleen palkinnoksi korvapuusteja. Omenamehuun. Lisää kauramaitoa. Lisää smoothieita. Ja siinä oli ensimmäinen kassi. Seuraava kassi löytyy täältä. Nyt ei ollut mitään muuta leipää, tämmöistä vaaleeta, kuin ihan täysin tätä vaaleeta höttöä, mitä en mielellään osta, mutta mä ostan sitä yleensä sitä täysviljaa. Mutta tietää, Tomas tarvii suklaalevite voileipänsä. Niin 2 pakettia niitä. 2 pakettia tortillavräppejä ja nämä on näitä täysviljoja. Kananmunia, montas tässä? 15 kappaletta. Pastaa yhteensä 1 kilo. Eli bologneeseen sekä pastasalaattiin. Karria. Meidän lemppari myslipatukat. Meidän lemppari myslipatukat on Lidlistä ostetut nämä banaanisuklaat. Ja tässähän on siis 8 tällaista patukkaa. Ja tää banaani on näistä se paras. Toiseksi paras on se suklaa. Ja niitä mä ostin nyt molempia 1. Koska tätä banaania ei ollut enempää kuin tää 1. Harmi vaan. Sitten pyykinpesuaine. Lidlissä ei ole bologneeseen sitä dolmio, niin otettiin se niitten oma pastakastike. Manska hilloa. Ja 1 kassi käyty. Toinen. Oh, 3. Tuore juustoa.
tätä laitetaan niihin tortilloihin. Ja cheddar juustoa. Viinirypäleitä. Valkosipuleita. Voileivän kanssa. Sitä suklaalevitettä. Hän valitsi nyt ton duon. Tässä on siis tätä valkosuklaata ja maitosuklaata. Jogurttia. Mustia papuja. Lisää tomaattimurskaa. Eli 3 kappaletta yhteensä. Sitten me ollaan ihastuttu tähän Floran. Voi, Flora, margariini ja voi. Kyllä on aivan sairaan hyvä. Semmönen, kun siinä on tuo merisuola, niin se merisuola tekee siitä niinku, se on ihan superhyvä. Varsinkin kesällä, kun suolaa, niin kuin mä ainakin mun kroppa vaatii paljon, niin se on tosi hyvä. 3 kurkkua. Paprika. Se menee siihen pastasalaattiin. Sitten 1500 kiloa kanaa. Me syödään tosi paljon kanaa. Et jauhelihaa syödään 1 tai 2 kertaa viikossa. Et tällä viikolla taitaa tulla kerran ja se on se bolognese. 3 kassia tyhjennetty, 1 jäljellä. Omenoita. Tämä on Tomaksen toinen heikkous. Näitä on aina semmoinen pari kiloa. Nyt oli vähän huonoja omenoita, niin nyt on varmaan vajaa kilo. Pitää hakea varmaan lisää sitten myöhemmin. Sitten porkkanoita oli aika huonosti. Mä otin nyt kilon. Voi olla, että kun mä teen sosekeittoa näistä myöhemmin myös, niin tää kilo kaikkineen ei riitä, jos tekee sen sosekeiton myös. Maissi, se tulee siihen takosalaattiin. Tomaattei. Sanoinko tomaatti? Marsut on tossa vieressä. Pitää vissiin antaa. Jatketaan. Persikoita. 0,5 kiloa. Jauhelihaa 700 grammaa. Reseptissä tarvitaan 600, mutta sitten taas mietin, että 100 grammaa on parempi yli kuin alle, koska ollaan iso perhe. Ja tää on tätä alle 10%. Ja lisää porkkana. 4 kassia 103 euroa. Mun mielestä aika jees. Ja esimerkiksi tomaatteja. Näitä on vielä kaapissa. Mä olisin halunnut ostaa marjoja, tuoreita. Mut Lidlissä ei hirveästi ollut. Muutenkin musta tuntuu, että sunnuntai ja maanantai ei ole parhaimpia kauppapäiviä. Varsinkin jos ajatellaan Lidliä. Et voi olla, että täyttää hyllyt vasta niinku tyli maanantai-iltana, tiistai-aamuna. Mut mä laitan nää nyt kaappiin. Sit mä halusin keskustella tosta Lidlin bonuskortista. Tää Lidlin
Lidli Plussa. Tää applikaatio. Niin kun ennen hän täältä sai niitä rahallisia kuponkeja, kun oli tietyn niin kun määrän käyttänyt rahaa. Ja sitten oli vielä näitä raaputuskuponkeja lisäksi, niin mistä sai niitä tuotetarjouksia. Niin nyt mä sain pari viikkoa, no viikko sitten, vai pari päivää sitten, kesäloma, niin mä en tiedä mitä, milloin mikäkin aikakausi on loppunut. No oli mitä oli. Mä sain, sanotaan muutama päivä sitten, mä sain Lidli tänne plussaan tämmösen, että kiitos kun olet käyttänyt tätä applikaatioa ja palkinnoksi tai kiitokseksi siitä, niin saat tämmösen kupongin, millä siinä oli 3 tuotetta, niin mä sain valita niistä 1 tuotteen, jonka mä sain ilmoitteeksi oston yhteydessä. Niin mä olin vaattanut, että no tämähän oli kiva tämmönen lisä, mutta nyt kun mä käytin tota ruokakaupassa ja mä käytin tosiaan sen 103 euroa, niin mä arvioin, että siitä olisi tullut se euro 50 niin kuin kuponki. Eli saan pois seuraavasta ostoksesta euro 50. Mutta nyt täällä onkin tämmönen bonuskuponki, että et kiitos, että asioit meillä. Tässä sinun ansaitsemasi bonuskuponki. Valitse 1 3 tuotteesta, niin saat sen ilmaiseksi. Maksimi 1 kappale per kuponki. 1 tuote 3 tuotteesta. Ja se saat sen ilmatteeksi. Ja täällä on tyyli vessapaperi, taffelisipsi, mustikkakeitto. Sitten täällä on toinen kuponki, samanlainen, mutta eri tuotteilla. Pakaste, patonki, pinaattiohukaisia ja pekonia. Et onks tää niinku nyt semmonen, mikä on korvannut sen euromääräisen bonuksen? Koska täällä on myös, että bonuskuponki uudistuu, kerrytä saldoja lunasta ilmaisia tuotepalkintoja. Mun mielestä mä en tiedä, mitä mieltä te olette tästä, mutta onko se niinku parempi, että mä saan ilmaisen tuotteen vai se, että mä voin käyttää sen rahallisen määrän ihan mihin vaan Lidlissä ostettuun ostokseen. Ja sit mä haluaisin tietää, että kun nää on aika paljon semmoisia, mitä mä oon niinku viimeisen niinku kesäkuussa ostanut. Me ollaan ostettu pekonia, koska me oltiin mökillä grillaamassa. Mä oon ostanut aina pinaattilettuja Lidlistä lapsille lounaaksi. No taffelin sipsejä ei olla osteltu vähän aikaa, mutta siis jotain sipsejä ostettiin Lidlistä mökille. Eli nämä on niinku periaatteessa sellaisia, mitä mä käytän tai oon ostanut, jos en kyseistä tuotetta niin korvaavaa kuitenkin. Niin onks nämä vaihtuvia? Onko nämä kupongin tuotteet sellaisia, mitä mä oon ostanut jo viime kerralla? Eli onko mun kupongin tuotteet eri kuin sun? Kertokaa kommenteissa, että jos sulla on tää bonus Lidli Plussa, niin mitä tuotteita sun kupongeissa on ollut, jos sulla on ollut jo näitä ilmaiskuponkeja? Ja kerro myös, että mitä mieltä sä oot näistä ilmaiskupongeista, koska toisaalta mä tykkään Prismasta, mä saan kuukaudessa noin 20 euroa ja mä saan vaikka säästää sen jonnekin mun säästötilille ja käyttää sen sitten joskus. Et siinä ei ole mitään aikamäärää, koska noishan on myös taas se 10 päivän aikamäärä, mikä oli niissä rahallisissakin kupongeissa Lidlissä. Et kummassa sä tykkäisit käydä sitten, niin kuin jos miettii bonusostoksia? Bonuksen kertymää, niin kumpi olisi parempi kauppa, Prisma vai Lidli, vai jopa Sittari. Mun oma kokemus on plussapisteistä aivan nolla,
mun mielestä on ihan olematon se bonus, mitä siitä plussapisteestä voi saada. Et parhain on se S-bonus kuitenkin sitten. Mutta sitten taas tässä tulee se, että mä menin Tomaksen kanssa kauppaan, joka on autistinen, joka ei voi sietää oikeasti kaupassa käyntiin. Niin sitten Lidli on niin kun, sieltä saa kaikki nopeasti. Me ollaan niin kun tunnin sisällä pois sieltä kaupasta ja mä oon ostanut koko viikon safkat. Et Lidlissä menee nopeammin se kierros kuin Prismassa. Et kertokaa kommenteissa, että... No kertokaa vaikka se, että jos te olette saaneet noita ilmaiskuponkeja, niin mitä tuotteet teillä on ollut siellä valitsevana, valittavana? Itse helle tulee kuuma ja ei, sanat ei niinku tuu ulos selkeästi. Mitä tuotteita Lidlin ilmaiskupongissa on ollut sulla tarjolla? Mitä mieltä sä oot ollut tästä vaihdoksesta? Ja bonuksia ajatellen, niin mikä kauppa on sun mielestä paras? Koska mä tykkään käydä Prismas enemmänkin, koska mä voin myös mennä sinne 10 illalla, koska meidän Prisma on 24H auki. Mutta nyt kun mä oon periaatteessa yksin, koska se mun mies on siellä koulussa, niin mä joudun ottaan Tomaksen mukaan kauppaan, kuka ei viihdy kaupassa. Niin silloin mä haluan kyllä käydä siellä Lidlissä, mistä mä pääsen nopeasti pois, mutta ostokset on samat kuin Prismassa. Jos mä pääsen yksin Prismaan, niin mähän tykkään haahuilla siellä. Mä en ole semmonen, joka tykkää tehdä netissä tilaukset ja vaan hakee ne ostokset, koska se on mun omaa aikaa, että mä pääsen sinne pyörimään ja pörräämään ja vähän fiilistelemään niitä tuotteita. Mutta niin. Tässä oli meidän viikon ruokaostokset ja vähän sen Lidli Plussa-kortti, bonuskortti, ajatuksia. Kiitos kun katsoit. Nähdään ensi viikolla uuden videon parissa. Moikka!